No niin, tuo on. Mitä sitä olisi? 15 vuotta aikaa. Olisi pitänyt silloin tajuta mennä suoraan amikseen. Olisi voinut Raksa-puolelta valmistua parisakin vuodessa ja mennä suoraan töihin. Se oli tuolla jo silloin semmoista meininkiä vaan. Eihän sitä itse tajunnut, että mihin se... No eipä sitä, mistäpä sen nosti. Niin ja tossa tosiaan, tuossa on Nokkalan koulu. Täällä oli kaikki apit silloin. Kolmasluokkalaiset. Eiköhän lähetä. Tää on nähty jo. Vieläkin ahistaa vähän kun muistaa mitä sitä seurasi. Olli on elänyt riippuvuushäiriönsä kanssa jo yli puolet elämästään. Normaali perhetausta ja hyvä menestys peruskoulussa eivät antaneet viitteitä mistään poikkeavasta. Lukion jälkeen Olli kokeili opiskelua kansalaisopistolla, mutta tunsi sen pian vain siirtymävaiheeksi, jonka avulla hän voisi päästä kiinni todellisiin piireihin. Hän haluaa esiintyä kasvottomasti, varoittavana esimerkkinä. Kyllä, mä varmaan erotuin joukosta jo silloin sillä kansalaisopistolla. Oli sillä vähän hukassa ja haki omaa paikkaa elämässä. Välillä kertasi vanhoja lukion kirjoja, kun ei ollut oikein muutakaan tekemistä. Sitä rupesi siinä vaatimaan itseltä enemmän. Rupesin katselemaan niitä hakuilmoituksia ja tajusin siinä, että ei, että tää on jotakin, mitä mä haluan. Huomasin sillä, että nyt on pakko saada kovempaa materiaalia. Kun pääsin sisään yliopistolle, löysin itseni nopeasti eri tiedekuntien lukupiireistä, ainejärjestöjen seminaareista tai ylioppilaskunnan illoista. Meininki kampusalueella oli kaiken kaikkiaan erittäin kannustavaa. Kämpikseni opiskeli lääketieteitä, jotka alkoivat sitten muakin nopeasti kiinnostaa. Tuntui, että olin löytynyt jotain vähän fiksumpaa elämääni kuin ne kansalaisopiston ryyppyporukat. Rupesin silloin miettimään, että kaltaisiani olisi ehkä muitakin. Silloin eka lukuvuonna, niin sinä syksyllä mä sitten rupesin suorittaa apro tuonne luonnontieteelliseen ja vähän aikaa meni, niin mä rupesin suorittaa tuonne lääketieteelliseen ja humanistisen kanssa. Siellä oli niinku kunnon opiskelumahdollisuudet ja mä sitten halusin käyttää niitä resursseja aivan täysillä hyväksi. Siinä se oli sitten se semmoinen sudenkuoppa, että sinne jäi sitten lopullisesti koukkuun. Erinomaiset opiskelumahdollisuudet motivoivat Ollia opiskelemaan yhä laaja-alaisemmin. Lukeminen tuntui nautinnolta, joten hän pyrki pitämään huolen siitä, että sai päivittäisen annoksensa eri tieteenaloja. Syntynyt tarve perehtyä useampaan aineeseen samanaikaisesti johti pian sekakäytön vaaroihin. Ja sieltä otti lainaksi, tai oikeastaan varasti, tenttikirjoja ihan miltä tahansa tieteen ja taiteen alalta. Niitä me sitten lueskeltiin. Yritettiin katsoa aina etukäteen, että mitä tenttejä meillä on tulossa ja sitten se koitti hommata ne kirjat. Siellä tuli kokeiltua kaikenlaisia sivuaineita ja se oli vaan sitten, että kun ne kirjat piti lukea yöaikana ja yrittää hoitaa takaisin sinne aamuksi hyllyyn, että ne oli myytävänä. Sitten kun se rupesi menemään pitemmälle se homma, niin tunsin niitä proffeja ja vähän sitä niiden meininkiä, niin yritettiin sopia ihan tietyistä kirjasta niitä tenttejä. Semmosista, mitä sieltä löytyi sieltä kirjakaupasta. Tenttejä oli siinä kymmeniä ja kymmeniä. Sitä oikein sillä pystyi jäsentäänkin, että ihan kaikkea ei muista siinä.
ei voinut keskittyä sen kirjoittamiseen oikeastaan ollenkaan. Että koko ajan pyöri sen muijan mielessä. Ja sitten taas toisaalta, että näin käymään sen muijan tykönä, niin oli koko ajan semmoinen olo, että pitäisi olla kotona kirjoittamassa. Sitten kun rupesi laittamaan näitä asioita tärkeysjärjestykseen, niin mä jätin sen muijan. Ei sitä gradustakaan tosi valaamista tullut, että se oli karsimista vaille valaamisen. Samalla tajusi, miten opiskeluun on syntynyt salakavalasti riippuvuutta. Sitä tuli tyhjä olo, jossa ei ollut lukenut mitään uutta vähään aikaan. Toleranssi oli myös sitä luokkaa, että koko päivä meni helposti sisällä kirjojen parissa. Sama likka pisti mulle tekstaria, että lähtisin sen kanssa ulos biitsille ottamaan aurinkoa. Pyörittelin kännykkää kädessä, mutta en uskaltanut tehdä asian eteen mitään. Mun yliopiston ulkopuoliset kontaktit oli ihan nollassa, enkä tiennyt, miten ulkomaailmassa olisi pitänyt käyttäytyä. Hollin oli saatava rahaa uuteen sivuaineeseen. Sen sijaan, että ottaisi lisää velkaa, hän päätyi lukemaan vanhoja aineistoja, tiivistäen kaiken olennaisen prujuiksi ja myy näitä eteenpäin yliopiston käytävillä tai vessassa. Semmoinen tilanne, että oli pakko päästä pois sitä kämpästä, että eroa siitä kämppiksestä. Ja muutenkin eroa sitä ilmapiiristä, mikä siellä oli, että sitä olisi kuitenkin sortunut uudestaan niille pahoille teille siinä. Täällä on nyt sitten elänyt ihan rauhassa päivä kerrallaan. Hollilla on ollut tärkeää nöyrtyä ja tunnustaa itselleen, että ihmisen ei tarvitse sotkea itseään kaikkeen aineistoon. Hän on oppinut, että opiskelun lopettamiseen nähden hän on kuitenkin voimaton ja että olisi itsensä pettämistä pitää täydellistä lukulakkoa itsestään selvänä. Niinpä hän on tietokirjallisuuden ja suorittamisen sijaan alkanut harrastaa kevyempää fantasiakirjallisuutta tai novelleja, jopa runoutta. Nyt Olli on saanut osa-aikaisen työpaikan Keskon varastolta ja maksaa hiljalleen opintolainojaan takaisin valtiolle. Mitä passaa? Joo. No soitakaa muillekin, että tulevat sitten. Noniin, joo. Okei, nähdään sitten. Tulevaisuuden suhteen hän on edelleen varovainen, aikomuksenaan löytää terveellisen opiskelun rajat. Se on kuitenkin sillä lailla huolestuttavaa, että opiskeluoikeus on ikuinen. Mutta siinä on kuitenkin olemassa vielä semmoinen vaara, että joskus rupeaa kiinnostaa liikaa tuo vanha lukemisen ja opiskelun meininki. Mä menen takaisin yliopistolle ja luen itteni maisteriksi.